falls on her head and the coin slips from her hand, but she doesn't care. She was talking to her friend about how the colors bend when the rain and the sun combines, just asking if you'd know why he always has to go and come so late back home. If we wait till the morning, our eyes will see it clear. If we wait until the light drives away our fear. Trying to do her best, don't make her feel any less than what she really deserves. It's just the little things, you know, don't force her grow on her own. If we wait till the morning, our eyes will see it clear. We wait until the light drives away our fear. We don't need to hide, we don't need to fight. We will land on our feet. We don't need to climb and try to reach the sky. Everything will be okay. Tämmönen fun life autoretkeily, niin aika niinku maksimileveillä tällä hetkellä. Kyllä täällä Norjassa niin noi säätiedotukset on kyllä välillä vähän kummallisia. Tää niinku säätiedotus lupailee, että ei sada vettä, ei yhtään, että melkein auringon pitäisi puoliksi paistaa. Koko ajan tulee vettä taukoamatta. Tässä on ootellut jo 45 minuuttia tässä autossa, että tuo sade lakkaisi. No ei tässä mikään kiire on. Ei se varmaan auta kohta, kun lyhyen korekamppet päälle lähtee heittelemään. Että ei se taimen muuten siltä tule. Mutta joo, tää on tämmöstä täälläpä. Mutta joo, tosiaan pikku briefi, mitä ollaan tekemässä. Eli 3 päivän reissu olisi tiedossa. 2 yötä ollaan. Pääasiallinen homma olisi kalastaa. 2-3 tuntia meritaimenta kokeillaan tämmöisestä virtapaikasta. On käynyt tässä aikaisemminkin, mutta en kyllä silloin saanut mitään. Mutta tuossa on järvi tuossa aika lähellä, tämmöisen pienen nyppylän takan, niin lähdetään sinne sitten huomenna. Huomenna kanssa sitten kokeilemaan. Katsotaan vähän totta kai sitten kelien mukaan. Ei, kyllä se melkein, että kun hanskat joutuu vielä ottamaan. Yleensä en kyllä hanskia käytä hirveesti kalastuksessa, mutta sen verran kolkko keli kyllä. Mulla on täällä semmoset legendaariset, aivan saakelin vanhat Rapalan kalastushanskat. Olisiko nää 15 vuotta vanhat hanskat? Saakeli hyvä näköinen paikka tämä.
Miten tää keli voi olla näin huono? Tää on niinku täysin päinvastainen keli, mitä tuo säätilö sanoo. Siis hyvin harvoin mua niinku vituttaa kalassa. Siis todella harvoin. Jotenkin se kalastaminen on itselläni semmonen niinku mielenrauha ja semmonen mukavaa tekemistä, vaikka ei kalaa tuliskaan. Niin osannut kyllä nauttia sitä aina, mutta jotenkin nyt kyllä rupes oikein vituttamaan, kun keli on niin perseestä ja sitten noitten hanskojen kanssa kalastaminen on niin ärsyttävää. Ja jotenkin heittäessä katke siima ja meni tuo paras lusikka sinne ja jotenkin ihan niin typerä tommosessa säähälämistä ja melkein liukastui ja jotenkin ei oikein uskokaan mennä riittää. Mä tällä nimittäin olin yhden päivän ja kalastin, mitä mä olisin, 7 tuntia, enkä mitään nähnyt. Mut kyllä mä silti vähän vielä uskon, että tää niinku pitäisi olla kyllä hyvä paikka. Tein nyt kyllä silleen, että mä lähden ton leiripaikan tosta etsiä. Tässä on pari aika hyvää spottia, niin käyn katsomassa ne ja asetan kyllä sitten siihen illaksi. Vähän tää huominen mietittää, kun hyvä keli ja se lupaa, niin kuin lupaa nytten tällekin hetkeä. Niin tästä ei yhtään mikään huominen tilanne, mutta tossa on tuo yksi järvi, josta mä halusin käydä. Että katsomme sitten aamulla, että mikä on tilanne. Näitä pettynyt se leiripaikka. Onpahan se ainakin sitten hoidettu. Tässä pitäisi olla joku pikku tie, mikä lähtee tonne ylöspäin. Ei näy kartassa, eikä ollut mitään puomia. Tuossa aika usein on puomi, jos siellä joku mökki vaan on. Vittu, se on tässä. Joi, saakeli. Täällä kyllä näkyy kyllä auto, ja on tulee joku mökki. Joo, ehkä mä en mene tuonne. Oli tuo mun ennalta katsottu leiripaikka, oli näköjään varattu. Nyt kun kesää kohti mennä, niin ei tule kyllä helpottua yhtään tää puskaparkkien löytyminen, että on aika suosittu mesta tää, mutta tää etsii joku semmonen paikka, joku ihan spesiaali mesta, mihin pääsee vaan tämmöisellä pienellä nelivetoautolla, niin ehkä ne säilyy sitten vapaana, mutta kesäkuun 5. päivä nytten, niin ruvennut kyllä tällä niinku väki pikkuhiljaa lisääntyy, että ei oo mitenkään ihan hirveesti kuitenkaan vielä jengiä, mutta sillä on niinku selkeästi enemmän. Katoin tuommoisen toisen paikan nyt, missä en ole koskaan käynyt aikaisemmin, niin lähdetään tsekkaamaan, olisiko se sitten minkälainen. Aika hieno paikka on kyllä tämä. Mä tällä itse ollut kerran aikaisemminkin. Tästä ajanut ohi. Hamn satama. Satama on tämä paikka. On kyllä hieno mesta, hieno keli. Rupee kivasti aurinko tuolta näyttäytyy ja vähän tämmöstä usvaa ja kaikkea. Makea paikka. Nyt jatketaan. Ei oo todellista. Hautausmaa! Aina hautausmaa. Siis toi Park for Night -sovellus on ihan hyvä, mutta siinä niinku mä oikein ymmärrän, miksi ne annetaan niinku, ehkä mä en lukenut kunnolla sitä jo, mutta joo. En mä kyllä hautausmaan pihaan ja jää kyllä kämppäile, että vehke. Tää on niinku 3. kerta, kun mä katson hyvän paikan ja sit kun mä menen siihen, niin se on hautausmaan parkkipaikka. No niin, nyt katsotaan kuule, löytyisikö täältä joku. Täällä on jotain muitakin kämppereitä, mutta tää on tämmöstä rauhallisempaa seutua. Tässä ei niinku läpikulku liikennettä oo. Täällä jo pari rakennusta on, mutta se ei haittaa. Tossa on muuten nyt löytyy yksi leiripaikka, jos ei täällä ole vielä hienompaa. Voi juku! Tässä minä olen. Joo, täällä näkyy ja umpikoja muutenkin laittaa. Täällä minä olen kuule yötä. Tässä on tommonen mukava pöytäkin, missä voi tehdä vähän aamiaista, jos on hieno keli ja sen sellaista.
Aivan käsittämät. Ihmettelen jo ketään. Se tuossa niinku, kuitenkin oli välillä oli yksi auto. Miksi et tänne asia tullut? On kyllä siisti paikka. Mä rupean tekemään ruokaa. Tuttuun tapaan niin itse pyydystettyä turskaa. Tää on muuten eilistä, joo. Tää ei ole itse mun ite kalastama. Olin siis oppaana tuossa merellä semmoisella isolla veneellä ja asiakas sitten sai semmoisen ison turskan ja se sitten antoi sen mulle. Niin tein sitä sitten fileet ja tässä on tämmöset oikein hukkat isot selkäpalaset. Niin. Tulee hyvettiä. Kaksi tosi isoa palasta tuossa kyllä on, että en mitään hirvetä kylkiäistä siihen kyllä nyt tänään väänä, että tämmösen minä huomenna nostan sieltä. Ai että. Mä nyt tiedän yhden järven, missä on niin kuin 100% varmasti taimenta. Siitä on tänään saatu useampi taimen. Työkaveri kävi siellä. Niin se on vähän eri suunnassa tulla kaempana, mutta niin se on yksi pläni. Valta mä käyn tuossa järviä tällä niin älyttömästi. Pitää katsoa joku semmonen, mihin ei tarvii ihan hirveesti haikkailla. Laitan tästä kyllä kaljan ensimmäisenä. Ai et. Joo, kyllä me tehdään kuule sittenkin ihan vaan tämmönen turska tortilla. Se ei mitään muuta kaipa. Kunnolla paistaa voissa ja mausta ja kärsee tuohon päin, niin tortilla lättyy ja se on sillä hyvä. Kello 10 jo, oho. No enpä juokkaan kyllä kahvia. Mennään se kahvit tässä keittämään. Tietysti mitä mä tuolla vedellä teen. No, tuli pahan kattila pestyä ja yksi mukki. Tosiaan tätä ei ole pakastettu ollenkaan. Tää on ihan eilen nostettu ja eilen vedin fileikseen ja itse on ollut vaan jääkaapissa oottelemassa. Vähän tämmöstä kalamaustetta. Mene mauste se osan tässä valkosipulia ja jotain paprikaa ja mitä kaikkea. Tässä kalakeitto tullut tää laitettua. On ihan kiva mauste seos. Noi. Vähän näköä tuon. Se on melkein fiksu pistää vielä näin päin. Se muuten ei ole liian myöhäistä vielä. Noin. Wow. On. Ihan superhyvä. Saako YouTube-liveissä juo kaljaa? Miksei saisi? Kyllä kaljaa saa herranjumala ihminen juo. Tarviko jo sanoa mitään? Nää on kyllä kiva. Mä tykkään tässä, että tää menee tämmöseksi niinku huokoseksi. Tää on kiva tämmönen tää koostumus tässä.
On kyllä sanoa, että tämmönen fun life autoretkeily niin aika niinku maksimilevellä tällä hetkellä. Että. When he's with you, when he's with you, when he's with you, always when he's with you, he will be your ride.